Jerusalemissa syttyi hän neitsyt Mariasta. Kasvoi Jeesus Nazaretissa, siellä oppi puutantoja. Isän ja pojan ja pyhän hengen nimeen levitämme sanaa Herrasta. Jumala on antanut poikansa kuolema meidän puolesta. Teki Jeesus ihmettekoja, paransi paljon sairaita, otti 12 opetuslasta, niille opetti sanaa Jumalasta. Isän ja pojan ja pyhän hengen nimeen levitämme sanaa Herrasta. Jumala on antanut poikansa kuolema meidän puolesta. Viimeisellä ehtoollisella Jeesus sitten vedettiin. Pontius Pilatuksen käskystä ristiin hänet naulittiin. Isän ja pojan ja pyhän hengen nimeen levitämme sanaa Herrasta. Jumala on antanut poikansa kuolema meidän puolesta. Kolmantena päivänä hävinnyt Jeesuksen ruumis oli haudasta. Naiset sitä ihmettelivät, Jeesus löytyikin taivaasta. Isän ja pojan ja pyhän hengen nimeen levitämme sanaa Herrasta. Jumala on antanut poikansa